hiivaan sinne kuvaruuteen toiselle puolelle ja katsotaanpas, toivottavasti tämä ei ole liian valossa toi tausta tuolla. Tuolla olkana on nyt niin kirkasta jo tällä hetkellä. Katsotaanpa sydämellisesti tervetuloa mukaan. Katsotaan, että tämä live-lähetys varmasti lähti käyntiin. Pieni hetki, tiedän, että en ole ilmoittanut tässä nyt etukäteen, mutta halusin nyt ehdottomasti tulla jakamaan teille tämän. Katsotaan, että täällä onko lähtenyt nyt käyntiin. Pieni hetki vaan. Tarkistetaan. Kyllä, hyvä, loistavaa. Kyllä. Toimii. Laitetaan tänne näin. Hei vaan, Tiina. Piti tarkistaa vaan, että varmasti yhteydet toimii. Tervetuloa mukaan vaan kuuntelemaan tämänkertaista live-lähetystä. Ja tosiaan nyt tein tämmöisen, ajattelin tehdä tämmöisen extempore-lähetyksen sydämen saakaa konseptiin liittyen ja tähän sydämen saakan symboliin liittyen ja erityisesti nyt tuoden esiin 5 erilaista tietynlaista tietoisuuden väylää, eli miten tieto meille koostuu. Ja on inspiroivaa aina viettää aikaa henkisten ihmisten kanssa ja semmoisten ihmisten kanssa, joilla on tietoisuus jo hieman laajempi, koska pelkästään heidän seurassaan tai heidän kirjoituksien äärellään tai heidän oman inspiraation äärellään pääsee myös sitten ammentamaan itselle lisää tietoa ja lisää oivalluksia asioista. Ja kun sanon näin, että on inspiroivaa olla tämmöisten luovien ihmisten äärellä ja tämmöisten laajempaa tietoisuutta edustavien ihmisten äärellä, niin en tarkoita sitä, että saisi välttämättä heiltä sitä tietoa, vaan tavallaan se energeettinen lataus, mitä he ylläpitävät omassa olemuksessaan, niin heidän energiakentässään oleskellessa, niin se automaattisesti herättelee myös sitä omaa tietoisuutta laajemmaksi ja niitä oivalluksia syntyy hieman kuin itsestään sitten niin sanotusti pulpahtelee tuonne mieleen ja tällä tavoin kävi tälläkin kertaa sitten kirjan äärellä asioita lukiessa, niin yhtäkkiä mieleeni pompahti tämmöinen ajatus tästä omassa sydämen saaka symboliikasta ja sen haluaisin nyt sitten jakaa teille mukaan. Ja jos jossain vaiheessa haluatte laittaa jotain viestejä tai kommentteja näistä asioista, joita otan esiin, niin laitelkaa vaan tähän chattikenttään teidän ajatuksia ja kysymyksiä, niin minä palaan niihin sitten jossain vaiheessa, kun tämä oma puheeni loppuu. Ja tämä muistutuksena ihan sen vuoksi, että loppuvaiheessa sitten kun alan lopettelemaan, niin tässä on tässä Zoomissa tietynlainen, Zoomissa tosiaan kun YouTuben live-lähetyksessä on tietynlainen viive näille viestien tänne päin tulolle, niin tällä tavoin kun laitat sen viestisi ja kommenttisi ajoissa tuohon chattikenttään, niin kerkeä näkemään sen ennen kuin sitten lopetan tämän live-lähetyksen. Nyt on käyttänyt niin monta erilaista järjestelmää tässä viime päivinä, niin sen takia menee näiden järjestelmien nimet ihan sekaisin. Mutta tosiaan kyseessä on tämä sydämen saaka konsepti ja sydämen saaka symboliikka, jonka piirsin esiin tuossa 2017 vuoden alussa ja jotain itsekin opiskellut sitten siitä lähtien ja tosiaan tähän sydämen saaka symboliikkaan on 2 ensimmäistä koulutusta jo luotu tuonne verkkokoulutuksiksi ja sen jälkeen tulikin sitten hieman haipakkaa. Julkaisin kirjoja ja
oma työtilanne muuttuu ja en ole päässyt vielä sitten rakentamaan seuraavia verkkokursseja, mutta josko niille sitten tässä vielä jossain vaiheessa tulisi sopiva hetki, että pääsisin lähtemään sitten viemään tätä ajatusta vielä pidemmälle eteenpäin. Ja olenkin saanut jo niin valtavan määrän uutta tietoa tästä itse sydämen saakka symboliikasta, että siinä onkin melkoinen koostaminen sitten kun lähden kokoamaan kaikkia niitä loppuja kursseja kokoon. Ja tällä kertaa tosiaan keskitytään tähän sydämen saakan symboliikkaan siitä näkökulmasta, että millä tavoin me saamme tietoa itsellemme ja millä tavoin me prosessoimme sitä omassa olemuksessamme. Ja pienenä muistutuksena tässä symboliikasta, niin tämä valkoinen tausta täällä edustaa sitä kaikkeutta, sitä kaikkea olemassa olevaa, sitä valtavaa tietoisuutta, joka on meissä jokaisessa ja kaikessa elävässä ja ei-elävässä materiassa mukana erottamattomana. Me emme voi millään tavoin eritellä itseämme tästä tietynlaisesta elämän energiasta erikseen, vaan se on osa meitä. Ja sitten tämä musta sydämen saaka symboliikka edustaa meitä yksilöinä, eli tavallaan se meidän yksilöllisyys on nostettu esiin tämmöisenä niin kuin symbolina, että me pystyttäisiin opiskelemaan itseämme ja tulemaan tietoisemmiksi itsestämme tämmöisinä yksilöinä täällä maan päällä ja nimenomaan tämmöisinä hyvin eteerisinä, valtavaa tietoisuutta kantavina ihmisinä täällä maan päällä. Ja nämä pienemmät symboliikat täällä edustavat sitten täällä ylhäällä esimerkiksi aistimaailmaa, täällä toisessa reunassa meidän tunnemaailmaa, tällä puolella mielen maailmaa, meidän fyysisen kehon maailmaa ja täällä keskellä sitten meidän sydämen maailmaa. Ja nyt haluaisin keskittyä näihin viiteen symboliikkaan, jotka ovat isoimpina symboleina tässä sydämen saaka kuviossa ja nimenomaan ajatuksena se, että millä tavoin me vastaanotamme tietoa ja millä tavoin me prosessoimme sitä tietoa, jota me kohdataan ja joka muodostuu meille. Ja jos ajatellaan tätä meidän sydämen saakan ylintä symboliikkaa, joka edustaa sitä meidän hyvin hienojakoista aistimaailmaa, kaikkia meidän mahdollisia aisteja puustattuna sitten vielä niin kuin sinne korkeimpaan oktaaviin, eli tavallaan kaikki ne meidän perusaistimukset, maku, haju, tunto, näkö, kaikki nämä perusaistimukset niin sanotusti luovat sen tietynlaisen intuitiivisen pohjan meidän koko olemukselle. Ja näin ollen yksi tällainen tietoväylä, jota me voimme hyödyntää omassa elämässämme, on nämä hyvin hienojakoiset aistimukset ja se tieto, mitä me saadaan meidän omien aistien kautta, sen tuoksuaistin kautta, hajuaistin kautta, makuaistin kautta, visuaalisten aistimusten kautta, tuntoaistimusten kautta, siis fyysisen kosketuksen kautta ja näin edelleen, niin tavallaan tämä ylin symboliikka edustaa sitä tietoa, jonka me saamme näiden hyvin hienojakoisten aistimusten kautta. Ja tämä tieto laskeutuu sinne meidän sydänkeskukseen. Ja näin ollen yksi tällainen aistitietoisuusväylä on meidän aistikeskukset.
ja niiden kautta tullut tieto sinne meidän omaan sydämeen. Ja nämä on yleensä sellaisia aistimuksia, että mitä hienojakoisemmaksi ne menee, niin sitä hankalempi niitä on usein arjessa havainnoida. Ja tämän vuoksi meillä on sitten kehittynyt tänne maan päälle tämmöisiä meditatiivisia tapoja, jolloin me hiljennymme kuuntelemaan niitä hyvin hienojakoisia viestejä, joita meille tuodaan. Hyvin monesti nämä monet tällaiset perusaistimukset, ne on meille jo niin luontaisia, että me ohitetaan ne ihan täysin omasta arkihuomiostamme, ja tämän vuoksi meillä niin sanotusti menee ohi paljon informaatiota, ja tämä on tietenkin myös semmoinen meidän kehon suojausmekanismi, eli tällä tavoin kun tietyt asiat tulee meille automaatioksi, niin meidän ei tarvi koko ajan tiedostaa, mitä kaikkea ympärillämme tapahtuu, vaan tavallaan se aistimus, jonka me saamme, niin me tavallaan reagoidaan se ilman sitä meidän tietoisuuttakin. Mutta hyvin paljon tämmöistä informaatiota menee meidän mielen ohitte sillä tavoin, että me ei mielellä tietoisesti reagoida kaikkeen tämmöiseen tietoisuuteen. Ja joskus saattaa sitten olla, että jotkut sellaiset hyvin hienovaraiset, intuitiiviset viestit saattaa jäädä meiltä kokonaan huomioimatta, varsinkin jos elämämme on hyvin kiireissä tai jos arkemme on todella kuormittunutta tai mitä ikinä se onkaan, jos tunnemaailmamme on kuormittunutta tai olemme yliväsyneitä tai mitä ikinä se onkaan sellainen kuormitus, joka vie sitä meidän huomiota kaikista tämmöisistä hienojakoisista viesteistä pois, niin tämä on yksi sellainen väylä, mikä antaa meille tietynlaisia kokemuksia, tietynlaista tietoa ympäristöstä ja myös niin kuin sisäisistä aistimuksista. Eli yleensä ympäristö vaan toimii meille tämmöisenä niin kuin virikkeenä niille sisäisille aistimuksille, jotka heräävät sitten, kun näemme tai haistamme tai maistamme tai meidän iho joutuu kosketuksiin joidenkin asioiden kanssa. Niin tällä tavoin tämä on niin kuin se yksi tietynlainen tietoväylä, mikä tuo meille sitä tietoisuutta meille elämään mukaan. Ja jos ajatellaan sitten tätä meidän seuraavaa sydämen saaka symboliikkaa, joka edustaa meidän tunnemaailmaa, niin nämä tunnemaailman kokemukset antavat meille tietoa tunteista ja erilaisista tunnekokemuksista, ja tällä tavoin tieto kasaantuu meille tietynlaisista kokemuksista ja niistä tunteista, mitä olemme kokeneet tietynlaisten tilanteiden aikana tai tietynlaisten kohtaamisten aikana. Ja näin ollen meille varastoituu muistiin tietynlaisia kehomuistiin, tietynlaisia tunnekokemuksia ja esimerkiksi tunnetaideterapiassa puhutaan, että keho muistaa tämmöisiä värimuistoja, eli voi olla, että olemme todella nuorena lapsena kokeneet jonkinlaisen kokemuksen, ja tuolloin välttämättä meidän muistikapasiteetti ei ole kehittynyt vielä niin hyväksi, että se tallentaisi jokaisen kokemuksen, mitä hyvin pienenä olemme kokeneet, niin saattaa olla, että meidän keho on varastoinut
ainoastaan sen kokemuksen värimuistona. Ja näin ollen sitten vanhemmalla iällä jokin kohtaamamme väri tai jokin tilanne, joka on kyllästetty jollain tietyllä värillä, niin se saa mahdollisesti aikaan meille jonkinlaisen tunnekokemuksen. Ja samalla tavoin varmasti olette itse havainnoineet, että tietynlaiset esimerkiksi tuoksut saattavat muistuttaa meitä jostain kokemuksista tai jostain tunteista. Jotkut tuoksut tuovat meille jotain tunteita tai tunnemuistoja esiin samalla tavoin kuin jotkut maut tai mahdollisesti musiikki, jonka kuulemme tai mitä ikinä se onkaan, jotka liittyvät jollain tavoin myös meidän aisteihin. Niin tavallaan ne tunnekokemukset ovat sellaisia viestin tuojia, tiedon tuojia, eli jotka varastoituvat myös sinne meidän niin muistiin kuin sinne meidän kehomuistiin. Ja nämä tunnekokemukset kasaantuvat tai rakentuvat meille, sanotaan enemmänkin niin, nämä tunnekokemukset rakentuvat meille jokaisesta kohtaamisesta ja jokaisesta kokemuksesta, joita koemme oman elämämme aikana ja näihin liittyvissä tunteista. Eli yleensä sellaiset kokemukset, joissa olemme tunteneet jotain hieman normaalia, voimakkaampia tunteita, niin yleensä nuo kokemukset tallentuvat meidän muistoihimme tällaisina vahvoina tunnekokemuksina. Ja niin kuin sanoin, niin hyvin pieninä lapsina näihin tunnekokemuksiin liittyy usein jonkinlainen tuoksu tai jonkinlainen musiikki tai jonkinlainen väri tai mitä ikinä se onkaan. Niin myöhemmällä iällä sitten nämä voi aktivoitua erilaisissa tilanteissa uudestaan. Ja hyvin monesti juuri nämä tunnekokemukset on semmoisia todella vahvoja kokemuksia, jotka saattavat heittää meidät tosi helposti epätasapainoon omassa elämässämme. Joskus myös sillä tavoin, että me ei edes ymmärretä, jotta minkä vuoksi jokin tilanne aiheutti meissä niin vahvan tunnereaktion. Ja omasta elämästä voin vaikka kertoa tämmöisen kokemuksen, että olin edellisen kumppanin kanssa ulkomaan matkalla ja olimme meressä uimassa tai hieman, ei nyt vielä uimassa, mutta seisottiin siellä meressä ja tämä kumppani sitten otti minut hieman kuin omaan syliinsä ja minun huomaamatta, niin hän alkoi menemään selkä edelläpäin sinne niin kuin merelle päin ja yhtäkkiä kun huomasin tämän tilanteen, jotta hän on askel askeleelta menossa taaksepäin, niin se aktivoi yhtäkkiä minussa ihan valtavan paniikin aikaan. Ja rimpuloin hänen otteestaan irti ja hukutin hänet ihan täysin veden alle, kun yritin päästä hänen otteestaan irti. Ja paniikissa uin rantaan päin ja heti kun vaan jalat otti takas maahan, niin pysähdyin ja jäin hengittelemään, koska pulssini oli varmaan yli 200. Niin tällaisia tiedostamattomia tunnekokemuksia meille voi tulla esiin sitten erilaisissa tilanteissa. Ja vanhalla iällä tai vanhemmalla iällä, jos meille ei ole jäänyt tämmöisistä tunnekokemuksista sitä varsinaista muistoa, vaan ne liittyvät johonkin tämmöiseen aistinvaraiseen muistoon, niin silloin ne laukeavat esiin tämmöisinä voimakkaina tunnekokemuksina ilman, jotta me välttämättä ymmärrettäisiin, että mistä näin voimakas tunnereaktio edes tuli esiin. Ja tällä tavoin tämä
tietynlainen tunne maailman osuus meidän omassa olemuksessa vaikuttaa meihin todella vahvasti ja se heittää meidät tosi nopeasti epätasapainoon omassa olemuksessamme ja usein juurikin niiden tiedostamattomien tunnekokemuksien vuoksi. Ja jos ajatellaan taas sitten tätä sydämen saakan mielen osuutta, niin tämä mielen osuus rakentuu meille hyvin usein opituista asioista, meille kerrotuista asioista, tietynlaisista kulttuuriin liittyvistä normeista ja säännöistä ja koulussa opituista asioista. Ja toki osa myös rakentuu sen meidän oman järkeilyn ja oman viisauden myötä niistä kokemuksista, joita koemme itse. Mutta tänne liittyy myös hyvin paljon sellaista tietoa, jonka me olemme saaneet itsellemme vain havainnoimalla muita ihmisiä ja tietyllä lailla ulkopuolisena olijana joistain tilanteista. Ja näin ollen tänne kuuluu hyvin vahvasti erilaiset uskomukset ja erilaiset eettiset säännöt ja normit, joita me ollaan opittu pienestä lähtien ja hyvin, hyvin vahva vaikuttaja niin sanotusti, jos sanotaan, että tunnepuoli saa meidät hyvin vahvasti tai nopeasti epätasapainoon, niin tämä mielen maailma on semmoinen niin kuin peruskallio ja sitä on todella haastava lähteä muuttamaan aikuisella iällä, kun me olemme vuosia rakentaneet tietynlaista uskomusjärjestelmää itsellemme. Ja usein onkin sitten sillä lailla, että jos olemme niin sanotusti eksyneet hieman liian kauas siltä omalta polultamme, siltä polulta, mille me olemme tulleet tänne astelemaan henkilökohtaisesti yksilöinä, niin joskus saattaa olla, että jos olemme eksyneet liian kauas siitä omasta polustamme, niin elämä tulee ja ravistelee meitä sen verran, että se herättelee meitä ajattelemaan uudella tavalla koko sitä meidän uskomusjärjestelmäämme. Ja usein nämä tapahtumat liittyy tämmöisiin äkillisiin elämäntilanteisiin, pitkäaikaiseen sairasteluun, johonkin haasteisiin, jotka toistuvat yhä uudelleen ja yhä uudelleen elämässämme. Ja näin ollen nämä tietynlaiset elämäntilanteet pyrkivät koko ajan herättelemään meitä hereille siitä meidän omasta rakentamasta uskomusjärjestelmästä, varsinkin jos se on rakentunut hieman vääränlaiseksi, sellaiseksi, että se ei palvele sitä meidän omaa kasvuamme. Koska hyvin monesti on, että se uskomusjärjestelmä, jonka me olemme jollain tavoin saavuttaneet itsellemme, niin se saattaa tulla todella vahvaksi esteeksi omassa elämässämme. Meidän uskomusjärjestelmässä tulee hieman kuin tämmöinen suojarakennelma meidän itsemme ympärille ja tuolloin saattaa olla, että elämän tuodessa eteen meille tarpeeksi erilaisia mahdollisuuksia, jotka ovat siitä meidän totutusta uskomusmaailmasta liian erilaisia, niin hyvin monesti käy niin, että me ihan täysin torpataan tuo mahdollisuus ja käännetään sille selkämme ja hylkäämme tuon ajatuksen kokonaan. Ja tästä ehkä hyvänä
tämmöisenä esimerkkinä voi tuoda tämän meidän mielen toiminnon, joka on jakautunut hieman kuin tämmöiseen tietoiseen ja tiedostamattomaan osioon. Ja tuolloin usein mitä tapahtuu on, varmasti moni meistä on kokenut tämän, että me saatamme saada jonkun todella innostavan uuden idean itsellemme ja muutamien hetkien ajan olemme todella inspiroituneita ja innoissaan tästä uudesta ajatuksesta ja olemme jo valmiita pyrähtämään lentoon tämän uuden asian tiimoilta, kunnes sitten tulee yhtäkkiä se meidän tiedostamaton mieli sinne muistuttelemaan näistä kaikista vanhoista rakenteista, joita olemme rakentaneet ympärillemme ja omaan elämäämme tämmöisiksi tukipilareiksi. Ja pahimmassa tapauksessa saattaa olla, että kaikki se, mitä olemme oppineet elämämme alkuvaiheessa tähän hetkeen saakka, niin se kaikki tulee esteeksi sille alkuinnostukselle ja yhtäkkiä vetäydymmekin siitä ihanasta alkuinnostuksesta takaisinpäin ja rupeamme pohtimaan, että no onko tämä järkevää ja onko minusta sittenkään siihen ja onko tämä nyt juuri oikea aika ja onko minulla varaa tehdä sitä ja mitä ikinä se onkaan se uusi ihana inspiraatio, jonka olet saanut, niin muutamissa hetkissä saatat olla, että olet hylännyt se jo kokonaan, vaikka nimenomaan tuo uusi mahdollisuus, joka eteesi ja elämääsi tuodaan, voisi olla juuri se oikea mahdollisuus sinulle, mutta et tartu siihen, koska olet ehkä rakentanut itsellesi tietynlaisen uskomusmaailman, tietynlaisen elämänkatsomuksen, johon nojaudut niin vahvasti, että et edes mahdollisesti näe niitä mahdollisuuksia, mitä tuo uusi eteen tuotu tilanne voisi sinulle avata esiin. Ja näin ollen tämä tietoväylä täällä mielen osiossa on todella haastava osa sitä omaa itseämme, koska meidän mieli saattaa tulla tämmöiseksi joustamattomaksi kaikkien mahdollisten opittujen ja kerättyjen ja koettujen tietojen myötä. Ja varsinkin mitä haastavampaa se meidän elämämme on ollut, niin sitä usein vahvemmat rajat olemme tehneet omalle elämällemme. Ja voisin ottaa tästä yhden semmoisen hyvän esimerkin siitä, että on ollut näitä tämmöisiä monia samankaltaisia haasteita, niin esimerkiksi monet meistä käy oman elämämme aikana useamman parisuhteen läpi. Ja jos kaikki nämä parisuhteet, ei tarvitse olla edes parisuhde, ne voi olla ihmissuhteita ylipäätänsä, niin jos nämä kaikki ihmissuhteet, läheiset ihmissuhteet, joita olemme elämämme aikana kokeneet, jos ne ovat sieltä lapsuudesta lähtien, pahoittelut, jos ne ovat sieltä lapsuudesta lähtien olleet kaikki hyvin haastavia ihmissuhteita, niin saattaa olla, että se tieto, mikä meille on rakentunut kaikista meidän omista kokemuksista, on antanut meille niin vahvan uskon tai epäuskon ihmisyyteen, että kun elämäämme tulee uusia ihmisiä hieman kuin uusina kohtaamisina, ja jotka olisivat kiinnostuneita ehkä meistä ja meidän elämästä ja olisivat halukkaita luomaan jonkinlaisen ihmissuhteen meidän kanssamme, niin saattaa olla, että se meidän kokemustieto, jonka olemme saaneet kaikkien niiden epäonnistuneiden ihmissuhteiden kautta, voi olla niin vahva, että sanomme tuolla ihmiselle jo heti ei, koska meillä on semmoinen perusajatus, että
jota ihmiset kummiskin tulevat minut jollain tavoin pettämään tai minä tulen jollain tavoin pettymään heidän käytökseensä tai he tulevat hylkäämään minut tai mitä ikinä se onkaan, mitä olemme kaikkien niiden haastavien ihmissuhteiden aikana kokeneet. Ja tällä tavoin se meidän mielen osio, joka edustaa hyvin vahvasti sitä kaikkea meidän uskomustietoa, meidän elämän katsomusta ja kaikkia opittuja tietoja, niin tämmöistä kouluopittua tietoa kuin myös sitä kokemusopittua tietoa, niin se saattaa tulla joskus liian joustamattomaksi, jos me emme osaa pitää sitä meidän omaa mieltämme tarpeeksi avoinna uusille kokemuksille ja uusille ihmisille. Ja jos mennään sitten tähän meidän fyysisen kehon osuuteen, meidän tämä fyysinen kehon osuus tässä sydämen saaka symbolissa edustaa sen fyysisen olemuksen lisäksi meidän tekoja. Eli tämä on hyvin vahva symboli kaikille mahdollisille valinnoille, päätöksille, teoille, joita teemme elämämme aikana ja sen myötä kaikkien niiden päätösten seurausten käsittelyyn. Eli kaikki meidän päätökset, kaikki toiminnat, mitä me tehdään omassa elämässämme, kaikki valinnat, joita me valitsemme itsellemme, niin ne jollain tavoin tulee meille käsittelyyn. Olivat ne sitten positiivisia tai haastavia seurauksia. Ja tällä tavoin tämä meidän olemuksemme fyysinen osuus liittyy siihen tietoon, joka me saadaan meidän kokemuksista, niistä kokemuksista, jotka me olemme valinneet itsellemme. Ja hyvin monesti sellaiset ihmiset, jotka ovat hieman vielä toiminnoiltaan ehkä tiedostamattomia, joilla se tietoisuus ei ehkä ole vielä niin laaja katseista, niin tuolloin tällaiset ihmiset tunnistaa hyvin monesti siitä, että he laittavat erilaisten tilanteiden syyt itsensä ulkopuolelle. Eli silloin hyvin monesti syytetään asioista ympärillä olevia elämäntilanteita, syytetään ehkä omaa perherakennetta, omaa parisuhdetta, omia ystäviä, mitä ikinä se onkaan, omaa taloudellista tilannetta. Ja tuolloin hyvin tyypillistä tämmöiselle 3D-ihmiselle, joka ei ehkä ole niin tietoinen kaikista olemuksensa osista ja siitä, että miten hän itse vaikuttaa omaan elämäänsä, niin silloin hän hyvin usein työntää sen syyn itsensä ulkopuolelle. Ja näin ollen tieto, mikä täältä fyysisen olemuksemme kautta rakentuu, niin se voi joskus olla hyvin haastavaa, jos me emme osaa nähdä sitä omaa osuuttamme siihen oman elämämme kulkuun. Ja se auttaa ymmärtämään elämää paremmin, jos me osaamme ajatella niin, että jokainen päätös ja jokainen valinta ja jokainen teko, joka ikinen teko, jonka me elämässämme teemme tai jätämme tekemättä, koska se jättämättä tekeminenkin on valinta,
niin jokaisella näillä päätöksellä ja teolla on jonkinlainen seuraamus meidän elämään. Ja usein tuo päätös joko haastaa tai tuo haasteita lisää meidän elämään, tai se mahdollisesti ratkaisee jotain asioita niin, että meidän elämä helpottuu. Ja hyvin monesti, kun olemme tiedostamattomina rakentaneet sitä meidän elämäämme tiettyyn pisteeseen saakka, ja kun se elämä tulee ja ravistelee meitä hereille, niin tuolla hetkellä saattaa olla, että meidän on vaikea lähteä tekemään niitä muutoksia elämässämme, koska olemme tehneet niin monia itsellemme epäsuotuisia valintoja ja päätöksiä sen alkuelämän aikana. Ja voi olla tuolloin, että silloin meidän on vaikea lähteä muuttamaan sitä elämäämme, koska olemme niin sidoksissa kaikkeen ympärillä olevaan. Ja vaikka hyvin monesti helposti laittaisimme sen syyn sinne itsemme ulkopuolelle, niin loppujen lopuksi me itse olemme jossain vaiheessa elämäämme tehneet ne valinnat, jotka ovat johtaneet meidät johonkin pisteeseen elämässämme. Ja vain ymmärtämällä tämän, että me itse luomme oman elämämme, niin vain sillä tavoin me pystymme myös sitten muuttamaan sitä omaa elämäämme halutessamme. Ja tällä tavoin se tieto, minkä saamme näistä kokemuksistamme mukaan, jos olemme hyvin tietoisesti omassa elämässämme läsnä jokainen päätöshetki, niin silloin me voimme sillä tiedolla, jonka saamme, niin me voimme ohjata sitä elämäämme eteenpäin. Ja näin ollen se tieto niistä kokemuksista, joita tulemme saamaan, voin sanoa, että myös itse teen vielä tiedostamattomia valintoja ja joudun kohtaamaan niitä elämäntilanteita, jossa se haaste tuodaan sitten omaan elämääni eteen. Ja tällä tavoin nämä ovat semmoisia suuria oppikouluja itselleni siitä, että millaisia asioita osaan valita omaan elämääni mukaan. Mutta se ei ole helppoa silloin, jos ei ole kovin tietoinen vielä omasta elämästään ja kaikista näistä erilaisista osa-alueista, jotka ohjaavat sitä meidän omaa elämää eteenpäin. Tänne fyysiseen sen niiden tekojen ja päätösten ja valintojen lisäksi tänne meidän fyysiseen olemukseen liittyy hyvin vahvasti myös meidän tämmöisen vahvan elämän energian herääminen ja tätä usein kutsutaan kundaliini-energiaksi. Ne, jotka ovat tämän määritelmän äärellä olleet aikaisemminkin, niin tietävät, mitä se tarkoittaa. Ja kundaliini-energia sydämen saakka symboliikassa nimenomaan täällä fyysisen kehon osiossa edustaa meille tietoa, jota meidän fyysinen keho antaa meille. Ja se edustaa kaikkea sitä valtavaa automatiikkaa, joka on täällä meidän fyysisen kehon sisällä ja joka tapahtuu meille hyvin automaattisesti ilman, että meidän täytyisi itse käskeä sydäntämme lyömään tai jotta meidän pitäisi itse käskeä veren kiertää täällä meidän fyysisen kehon sisällä tai muita vastaavia asioita. Eli kaikki se valtava yksityiskohtainen toiminto, mikä täällä on täällä meidän fyysisen kehon sisällä, on tämän meidän luontaisen kundaliini-energian tuotosta. Ja jossain vaiheessa,
jos on tarkoitus tämän elämän aikana aktivoida se meidän kundaliini-energia tietoisemmin käyttöön, niin silloin meidän fyysinen keho alkaa ohjaamaan meidän elämäämme hieman vahvemmin eteenpäin ja alkaa antamaan meille fyysistä tietoa itsellemme, jota voimme hyödyntää. Ja tässä vaiheessa puhun tämmöisistä, mikä se on, kun on tahdonalaisia ja sitten on tämmöisiä ei-tahtoon, mikä se on se sana, nyt mä en muista mikä se sana on, mutta siis tahdonalaisia kehotoimintoja ja sitten on tämmöisiä ei-tahdonalaisia kehotoimintoja, niin tämä kundaliini-energia liittyy näihin tällaisiin ei-tahdonalaisiin fyysisiin toimintoihin, joissa niin sanotusti keho päättää, millaisia asioita elimistössäsi alkaa tapahtumaan. Ja joskus sitten, kun ja jos sellainen tilanne tapahtuu, että omassa elimistössäsi tämä kundaliini-energia lähtee aktivoitumaan, niin silloin voi olla, että tulet kokemaan sellaisia fyysisiä kokemuksia, joita ei pysty selittämään ihan täysin lääketieteen myötä. Välttämättä kaikki ne kokemukset ja aistimukset, mitä tulet saamaan oman fyysisen kehosi sisältä käsin, niin saattaa olla, että niitä ei pysty selittämään lääketieteen termein, ja saattaa ollakin, että kun menet lääkärille ja selität kaikkia näitä oireitasi ja sinut laitetaan johonkin testeihin, niin voi olla, että kaikki nuo testit palautuvat sinulle täysin normaalina, vaikka se sinun oma fyysinen kehosi reagoi tosi voimakkaasti eri tavoin. Ja tämä on yleensä yksi sellainen hyvin vahva merkki siitä, että sinun sisäinen laajempi tietoisuus on päättänyt lähteä nostamaan sitä sinun omaa energiataajuuttasi hieman laajemmaksi. Ja tämä on yksi sellainen hyvin vahva merkki siitä, että sinä rupeat oireilemaan fyysisesti eri tavoin, mutta ne ei näy millään tavoin kliinisissä testeissä. Ja tämä on se toinen tällainen tänne fyysiseen olemukseen liittyvä tietoväylä, joka voi jossain vaiheessa sitten aktivoitua omassa kehossasi. Ja toiset koittavat aktivoida tätä itse tietoisesti, ja joillekin se tapahtuu hyvin spontaanisti, ilman minkäänlaista, usein myös ilman minkäänlaista tietoisuutta, mistään laajemmasta tietoisuudesta etukäteen. Itse olen sitä mieltä, että haluan antaa kaiken tapahtua luonnollisesti omassa olemuksessani, ja olen pyrkinyt nyt päästämään irti halusta kehittää itseäni liian nopeasti eteenpäin, vaikka välillä tuntuukin, että kaikki se tietoisuus, mitä luokseni tuodaan, niin en ole millään tavoin vielä valmistautunut kaikkien siihen tietoon. Mutta integraatio on koko ajan käynnissä, ja jossain vaiheessa sitten tulee varmasti se lopullinen ymmärrys myös kaikesta siitä, mitä on jo itse päässyt kokemaan. Ja jos ajatellaan sitten tätä meidän sydämen saakan keskimmäistä symbolia, joka edustaa meidän sydämen maailmaa, niin se edustaa tietynlaista tasapainoelintä koko meidän olemuksessa. Olen usein sanonut siitä, että se edustaa tämmöistä tietynlaista tasapainoelintä meissä. Ja tämä meidän sydän on myös hieman kuin tällainen muuntaja. Eli
se muuntaa tämän kaiken tämän valtavan meidän ympärillämme ja meidän kehossamme olevan tietoisuuden tähän meidän fyysisen olemuksen käyttöön. Ja näin ollen voidaan sanoa, jos tämä fyysinen osuus täällä on se meidän tekojen osuus, ja vaikka puhuinkin päätöksistä ja valinnoista, niin tämä meidän sydämen symboli on itse asiassa se todellinen valintojen syntypaikka. Eli sydämessämme me puntaroimme asioita ja me valitsemme, jos olemme todella tietoisia ihmisiä ja pystymme olemaan todella läsnä aisteillemme ja tunteillemme ja kaikille omille rakentuneille uskomuksillemme ja sille fyysisen kehon aistimukselle, niin silloin hyvin monesti teemme valintoja sieltä sydämestä käsin. Eli me puntaroimme kaikki nämä erilaiset osa-alueet olemuksestamme ja niiden pohjalta pyrimme tekemään sellaisia valintoja, jotka toisivat kaikista eniten sitä tasapainoa sinne omaan elämäämme mukaan. Ja näin ollen parhaimmassa tapauksessa me silloin, kun työskentelemme tämän meidän oman sydänkeskuksemme kanssa, niin me hyödynnämme kaikkia näitä eri olemuksemme osia. Ja näin ollen sitten ne päätökset ja valinnat, joita teemme siellä sydämessämme, niin ne tuovat myös sitä tasapainoa kaikkiin näihin meidän olemuksemme osiin. Mutta tämän sydämen valinnan lisäksi tämä meidän sydänkeskus on hyvin vahvasti yhteydessä siihen hyvin laajaan tietoisuuteen, mitä usein ehkä kutsutaan akaasisiksi tiedostoiksi tai kosmiseksi tiedoksi tai universaaleiksi laiksi tai mitä ikinä se onkaan, millä tavalla sitä valtavaa kaikkea olemassa olevaa tietoisuutta kutsutaankaan, niin meidän sydämemme on hyvin vahvassa yhteydessä tuohon hyvin valtavaan laajaan tietoisuuteen. Ja näin ollen voidaan puhua, että yksi tiedon väylä meidän omassa olemuksessamme on se tieto, joka tulee meidän sydämemme kautta esiin. Eli erilaisissa tilanteissa, jos me pystymme hyödyntämään sitä meidän valtavaa aistijärjestelmää tai me pystymme hyödyntämään niitä meidän tunteita, joita tilanteissa herää esiin tai me pystymme järkeistämään asioita niin menneiden kokemusten kuin myös sen meidän sen valtavan sydäninnostuksen myötä ja osaamme kuunnella niitä valtavia kehon viestejä, joita meidän kehomme intuitiivisesti meille antaa, niin silloin, jos pääsemme hyvin läsnäolevasti tekemään tällaisia aistihavaintoja siellä meidän sydämemme sisällä ennen kuin teemme minkäänlaisia päätöksiä, niin tuolloin voimme puhua siitä meidän sydämen intuitiosta, sydämen kyvystä hyödyntää kaikkia näitä meidän olemuksemme osia, ja tällöin sydän tekee päätöksen kaikkien näiden meidän eri olemustemme pohjalta, kaikkien niiden tietojen pohjalta, mitä me saamme itsellemme näiden eri olemustemme myötä. Ja jos ajatellaan sitä valtavaa universaalia yhteyttä, joka siellä meidän sydämessä on,
joka on niin sanotusti, jos ajatellaan, että tämä valkoinen osuus on täällä sitä valtavaa tietoisuutta ja tämä musta symboliikka on sitä meidän ihmisolemusta, niin täällä sydämen saakan keskellä on ihan täysin tuommoinen tyhjä tila ja se edustaa nimenomaan sitä yhteyttä sinne mystiseen kaikkeen olemassa olevaan. Ja näin ollen me saamme sen tuen sille meidän sydämemme valinnalle myös sieltä valtavasta laajemmasta tietoisuudesta käsin. Ja täällä sydämemme keskuksessa on kaikki se valtava tietoisuus olemassa, joka liittyy tähän laajaan tietoisuuteen, tähän maailmassa kaikkialla olevaan tietoisuuteen, universaaliin tietoisuuteen, niin meidän sydän hyödyntää myös kaikkia tuolta olemassa olevaa tietoisuutta, jos me vain olemme täysin läsnä sille omalle sydämellemme ja maltamme jokaisessa tilanteessa kuunnella, että millaisia viestejä, millaisia tuntemuksia se meidän sydämemme saa edessämme olevissa tilanteissa tai elämäämme tulevista ihmisistä. Ja näin ollen pääsemme sitten hyödyntämään kaikkia tätä valtavaa tietoisuutta myös sitten omiin valintoihin ja päätöksiin. Ja se päätösvalintaprosessi on täysin erilainen täällä sydänkeskuksessa kuin mitä se on täällä pelkässä fyysisessä kehossa. Tämä edustaa sitä meidän 3D-olemusta, joka ei välttämättä osaa ottaa näitä muita osa-alueita huomioon siinä päätöksenteossa. Ja tuolloin hyvin monesti ne valinnat ja päätökset, jotka me teemme, niin ne liittyy jollain tavoin ekoon, jollain tavoin niihin opittuihin asioihin, miten meidän tulisi tehdä tai miten meiltä odotetaan asioita tai millaisia päämääriä olemme itse asettaneet itsellemme. Ja tällä tavoin me niin sanotusti teemme niitä päätöksiä hieman kuin vaillinaisen tietoisuuden tai vaillinaisen tiedon kanssa. Eli pyrimme tekemään päätöksiä vain ihmisenä, emmekä osaa ottaa meidän uskomuksia ja ajatuksia esiin tai mukaan siihen päätösprosessiin, tai emme osaa ottaa huomioon meidän tunnemaailmaa tai meidän valtavaa aistimaailmaa, saatikaan puhetta, että osaisimme tehdä niitä päätöksiä sieltä sydämestä käsin. Ja näin ollen voidaan puhua, että sydämen saaka symbolissa on esillä 5 tällaista hyvin tärkeää tietoväylää, joiden kautta voimme hyödyntää tietoa ja tietoisuutta omassa elämässämme kaikissa niissä mahdollisissa tilanteissa, joita eteemme tulee tai kohtaamiemme ihmisten kautta ja mahdollisissa haasteissa tai mahdollisuuksissa, joita eteemme tuodaan. Ja silloin, kun teemme niitä valintoja sieltä meidän sydänkeskuksesta käsin, niin meidän mieli ei pääse antamaan liian jyrkkiä rajoja niille meidän edessä oleville mahdollisuuksille, eikä meidän tunnemaailma pääse olemaan liian suuressa roolissa päätösten edessä niin, että meidän tunteet heittäisi meidät epätasapainoon ja emme uskaltaisi tehdä päätöksiä omassa elämässämme. Tai aistimaailma ei ole liian suuressa roolissa, että se häiritsisi, jotta se antaisi liian suuria aistimuksia meille käyttöömme tai muuta vastaavaa. Eli tällä tavoin sydämen saaka symboliikka
antaa meille mahdollisuuden ymmärtää niitä meidän erilaisia olemuksen osia ja minkälaista tietoa pystymme keräämään näistä eri olemuksemme osista ja millä tavoin ne vaikuttavat omaan olemukseemme ja siihen meidän päätökseen ja päätöksentekoon ja valintojen tekoon ja millä tavoin sitten ne varsinaiset teot, miten ne vaikuttavat omaan elämäämme, auttavatko ne helpottamaan meidän elämää vai tuovatko ne meidän päätökset ja erilaiset reaktiot tilanteisiin, tuovatko ne lisää haasteita elämäämme mukaan. Katsotaanpa, mitä teille on tullut tänne viestejä tänne chattikenttään. Ja tässä oli tämmöinen lyhyt ytimikäs selvitys tässä sydämen saakka symbolista. Pitkästä aikaa pääsin nyt esittelemään uusia aiheita ja ajatuksia esiin. Ja katsotaanpa. Mariana on sanonut, että hei Reija, mielenkiintoinen asia. Tulin myöhässä, joten palaan myöhemmin katsomaan kokonaisuuden. Kyllä, kyllä. Joo. Eli jos tällä hetkellä teillä ei ole mielessä mitään kysymyksiä tai mitään ajatuksia tähän asiaan liittyen, niin tulen nostamaan tämän videon sitten viimeistään huomenna uudelleen tuonne YouTubeen katsottavaksi. Ja sen jälkeen voi myös sitten laittaa sinne videon alle kommenttikenttään lisää kysymyksiä ja kommentteja ja ajatuksia. Mutta tällainen pieni avaus siitä, että mitä tämä sydämen saakka symboliikka edustaa tämmöisen tietynlaisen tiedon kerääntymisen näkökulmasta ja näistä erilaisista tietoväylistä, joita voimme hyödyntää omassa elämässämme ja parhaimmassa tapauksessa sitten, kun alamme olemaan jo hyvin tietoisia kaikista mahdollisista eri olemuksemme osista, niin pääsemme tekemään selkeämpiä valintoja ja parempia valintoja sieltä meidän sydämestämme käsin, kun osaamme ottaa huomioon erilaiset osa-alueet omasta olemuksestamme ja miten ne toimii. Kyllä, kiitos Hannelle. Kiitos, kylläpä taas kolahti. No, mukava kuulla, että tämä antoi vähän selkeyttä siihen, että miten meidän olemus toimii ja mahdollisesti tai toivon mukaan tämä antaa myös sitten inspiraatiota tutkia vielä lisää niitä oman olemuksen osia ja millä tavoin eri osa-alueet vaikuttaa siihen omaan elämään ja olisiko siellä mahdollisesti jotain asioita, millä tavoin voisitte haastaa sitä uskomusmaailmaanne tai millä tavoin voisitte käsitellä sitä omaa tunnemaailmaanne tai miten ne tunnekokemukset on mahdollisesti rakentaneet meille tietynlaisen tiedon omaan olemukseemme, joka voi myös pahimmassa tapauksessa toimia meille sitten esteenä niiden uusien mahdollisuuksien edessä. Ja jos teille tulee mieleen vielä jotain ajatuksia tai kysymyksiä, josta haluatte myöhemmin keskustella, niin laittakaa ihmeessä sitten tuon videon alapuolelle viestejä, kun pääsen sen nostamaan uudestaan teille esiin. Mutta en halua pitää teitä pidempään tässä videon äärellä. Toivon mukaan tämä antoi pienen tämmöisen yleiskatsauksen tähän sydämen saakan symboliikkaan ja mitä tämän sydämen saakan erilaiset osat, mitä ne edustavat meidän omassa olemuksessa ja miten tällaiset tietynlaiset tietoväylät, miten me pystymme hyödyntämään kaikista parhaiten niitä sitten omassa elämässämme tai ylipäätään nyt tulla vain tietoiseksi näistä erilaisista tavoista, millä tavoin me keräämme tietoa itsellemme ja miten me prosessoimme tuota tietoa omassa elämässämme ja miten ne meidän valinnat
ja päätökset pohjautuvat tietynlaisiin tietoihin, mitä me saamme tai olemme rakentaneet itsellemme oman elämämme aikana. Ei mitään. Kiitos tuhannesti, että olitte matkassa ja palataan sitten taas seuraavien videoiden äärelle, kun sellaisen pääsen teille tekemään. Ei muuta kuin aivan ihanaa maaliskuun loppua kaikille ja nähdään taas sitten seuraavien videoiden myötä. Moikka!